Kamerakaan vai? Häh? Ei vai? Ei vai? Siis mitä vittua? Onneksi täällä kai? Oi! Koko valtion Hei, miksi mä saa tulla kamerakaan? Miksi noi saa tulla? Ei, mut miksi ne saa tulla kamera? Mä oon kameramies meidän järjestöstä, vai onks tää silleen, että ei saa tulla? Säski, ettei kukaan varasta sitä. Poliisihan turvaa kansalaista, eikö? Mut ihan oikeesti, miksi noi saa mennä? Mä en saa mennä. Mä oon meidän järjestö kuvaaja. Siis täällä on... Just. Hyvä. Kyllä te ootte saamalaisten puolella. Vittu. Kato, on se kiva alistaa omaa kansansa. Tämä on tasan. Kato, tässä on hassua. Noin saa olla täällä kamerat, joka mä en saa olla. Toi käärii hihat jo valmiina. Kaveri käärii hihat jo valmiina. Hyvää. Mä en saa mennä kuvaa kuulemma. Hei! Sunkin lapsen takia ja sen tulevaisuuden takia me ollaan täällä. Älä sä saatana kääri hihoja siellä! Hei! Vittu! Hei! Älä kääri hihoja! Saatana! On porvareitten kätyri! Oi, mulla ei lähde ääntä, mä oon juossut koko matka tuolla. Suomen poliisi! Porvareiden kätyri! Voi vittu mikä jätkä käärii hihat siellä! Voi jumalauta! Nyt ruvetaan!